7 Oulun Pyrintö, Eeli Purola, Samuel Purola, Akseli Myllymäki, Joni Heikkinen. Näin liikkeelle miehet 17 vuotta 4 kertaa 100 metriä. Erittäin hyvin aloittaa Jyväskylän kenttä urheilulla 6 Miska Sumperi Suomen tilasta. Ja sitten tullaan viimeiseen vaihtoon. Nikon vaihto menee hyvin. Hintainen tulee Kärsi Laari Rahkera. Ja siitä mielestä Porkko Akiles. Laari Rahkera, Porkko Akiles. Jyväskylän kenttä urheilulla. Laari Rahkera, Porkko. Ja sitten Laari Rahkera lähtee myöskin Helsingfors IFK-ratkaisuksi. 43. 24 Eeva Paavilainen, Emma Hyvärinen, Laura Nakolinna, Maiju Niemelä. Vaihtori 19 vuotta 4 kertaa 100 metrin finaaliin ja 3 Turun Urheiluliitto Pyrintö. Kampere Pyrintö johdolle tulee loppusuoraan. Ja Pyrintö Pyrintö Turun Urheiluliitto ja anna 3. Kampere vai Turku? Kampere Pyrintö Suomen mestaruuteen Turku. Hopeaa, pronssia, HKV. Viikko kakki, Jyväskylän kenttöurheilun lista. Näin liikkeelle. Viime vuoden mestari Jyväskylä on radalla 7, mutta Jyväskylältä on HJK, HKV ja Jyväskylä. Mutta hiihtoon tulee Laari Ahkera. Johtainen Ahkera voittaa. HJK toinen ja Helsingin kisameikot kolmas. Näin kahteen mestaruus ja helsinkiläisteunoille hopea ja bronssi. Start. Rata 1, hallitseva Suomen mestari kymmässä Tento, Mierola, Rooma, Saarinen, Tukka. Rata 6, alkoinen nopein, 41,53. Tällä hetkellä, mutta nyt menevät punataivat kovaa. Helsingfors IFK vasta ensimmäisenä. IFK nousee hyvin. Espoiet Turun Urheiluliitto tässä 4 kertaa. Ja loppusuoraan tullaan. Radata 6 Helsingfors IFK 300 Helsingin mestaruus Turkuun hopeaa nostaa se pronssia. Rata 5, Vaasa Ilves, Linnaa Valkaa on 1. Ja näin Vanteksan joukkuetta taistelemassa B-finaalin mestaruudesta, miksei myöskin koko kilpailun mestaruudesta. Erittäin tasaista ja urheilijat on siellä pikkusen jättämässä muita. Suomen mestaruus pronssi. Ja näin lähdetään taistelemaan Suomen mestaruudessa 17-vuotiaiden naisten sarjassa puolustava Suomen mestari Helsingfors IFK on radalla 3, mutta erittäin vahvasti alamäläinen. Sanna Tiilikainen, Sanna-Mari Knuutila, Jemina Kousa. Kertaa 80 metrin autioksi viesti, palkintojen jako. Palkinnot jakaa seremoniamestarimme Ari Pölkki. Ilmari Niiranen, Jermu Tarkiainen, Aapo Niek, Antti Parkkonen, Henri Horskonen, Kaapo Kummusalo, Helsingfors IFK. 44-91 joukkueella Antti Tsen, Lauri Savolainen, Sander Radionov ja Tatu Heikkinen, ja tuo aika on uusi Suomen ennätys. Kontakti jättää Emmi Nurmi, Linta Kätilä, Sofia Muinanen. Viisi Kaverin tapapäivä 5 on tänä vuonna 4. Kaverin vuonna 4.5. ja tänä vuonna tapapäivä 6. Suomen mestari Helsingfors IFK Joni Heikkinen ja Joonas Lehtinen 41.02. Ja 7.08.49 oli tuo J.K.U. voittaili tuossa ensimmäisessä elämässä takusuoraan mennään turveikot, Helsingin sareikot, sen seudun urheilijat. Turveikot tulee kärjessä loppusuoralla. Turveikoilla oli ennen tätä juoksua paras tilastoaika 7.14 ja J.K.U. 7.08 ei mene siihen. Turveikot tänään hopealle. Ja pronssi ratkeaa tässä numero 2 Turun Urheiluliitto. Siinä HJK on kakkosen, sitten ohittaa HJK on ykkösen ja Espoo on kärjessä. Tomi Lehto nostaa Espoon Tapiot kärkeen. Sieltä Lehto vastaa välittömästi. Tässähän johtopaikka vaihtuu kuin Egyptissä aikanaan. Näin tulee Tomi Lehto ja vetää Espoon Tapioita kärjessä, kun kohta loppusuora aukeaa. Mutta Sinkkonen, HJK1, joukkueen ankkuri vastaa. Lehto vastaa Sinkkonen, Sinkkonen nousee jälleen kärkeen. Lehto yrittää vastata, mutta ei pysty mitään. Helsingfors IFK1 joukkue tulee voittaa Suomen mestaruuden. Pekka Sinkkonen tuulettaa. Falken, Heidi Eriksson, Jenita Eriksson, Karis Turvatta, Sandra Eriksson. Heti kertoo tuo Suomen ennätyslukema, sehän on Kokkola Veikola 8.38.52. Ja se on täysin realistinen, kun tänään pidetään hyvää vauhtia. Totta kai täällä Seinäjoella pidetään hyvää vauhtia. Ja tähän väliin, kun tuo naisten viesti on niin alkuvaiheessa, niin tuo Pekka Sinkkonen, minua jäi vaivaamaan, mistä tuli Sinkkonen HJK-mies, kun ei ollut käsin tilastoaikaa. Sessä tullaan IK Falken numerolla 1, Heidi Eriksson vetää juokseen joukkoa ja laitetaan ylös tuon 8.38.52. Se kärkeen. Turun Urheiluliitolta lähti toisena. Ja takasuorallakin kannustamme Zenitaa. Hyvä Zenitaa! Ennätykseen IK Falken. Sen me todella toivomme näkevän. Ja Zenitaa Eriksson on vetänyt todella hienosti ja katsomme tuolta välillä. Urheiluliitto vaihtaa kakkosena. Pauliina Peltopiri antaa Silja Peltopirille. Helsingin kisaveikot nousee kolmanneksi ja nyt HKV:llä Ilta Kontra. Jyväskylä yleisurheilu 4. Ruusu Myrrä. Ja Kaaris Turvakka tuolla 200 metrin lähtöpaikalla lennokkaalla askeleilla. Ja näin Sandralle Kapola 6.34. 04 vaatii kannustusta. Sandrahan avaa ulkoratakautensa täällä Seinäjoella tällä kaudella ja kakkosena vaihtaa Turun Urheiluliitto. Ankkurina lähti matkaan Aino Kaunon. Viestitään mukana näissä Sandrassa viesti tarkoissa. Neljäntenä Kuopion Reitti. Eli ensimmäinen kierros 65 sekuntiin. Ja tämä toinen, kun menee 5.9, niin se on siinä se. Ja kannustamme Sandraa siellä takasuoralla. Toivomme näkevämme yleisen sarjan Suomen ennätyksen. Sandra Eriksson, IK Falken. Ja Sandralla 200 metriä maaliin, IK Falken. Suomen ennätys menee kyllä nyt, mutta parannamme kuitenkin viime vuotista aikaa 8.47.44, se on minimitavoite ja siihen kyllä päästään, eikä päästä, ei ihan, mutta IK Falken mestari. 800 metriä. Kuesta on 3 juoksijaa mukana, Päriväen Haaklund ja Sandells. Sitten numero 16, Joensuun Katala ja Euroopan mestari Jukka Keskisalo. Ja numero 5, nuori Emeli Jaritsa Turun Urheiluliitosta siis aloittaa Ja tässä olikin kolme ehkä kovin suosikkia, Falken, Kataja ja Turun. Falkenin toisen osuuden juoksija Jimmy Finnholm, joka sentää kärkeen. Näin Rico Falken ja Jimmy Finnholm, joka on vetänyt kolmantamin esteen tänä vuonna. Tuolla juoksuun pintaan, sentää nyt tuo tällaisia. Aikoo Pinnan Aapo Mutanen Martti Siikaluomalle. Ja Lahden ahkena ennakkoon heikoillekin olikin Aapo Mutanen. Nyt sitten Martti Siikaluoma ja Antti Riku Marttinen. Joten Lahdella on kova pakka myöskin tässä jäljellä. Hyvä Jussi! Ja näin tulee syksyä oli kärki kaksikko. IK Falkenin Simon Haglund, joka on siis tämän matkanut 8 Suomen tilaston 7. Ja sitten Maiju Marko Pertto-Lotti siinä P-saa. Ja Joensuun Katajan pidemmillä matkoilla on siinä kolmantena IK:n Jussi Huuskonen. Näin mennään, mutta kärki kaksikossa tapahtuu. Marko Pertto-Lotti ottaa kärkipaikan. Ja nyt on Simon Haglundilla IK Falkenin miehellä vaikeuksia seuraa, tulee huikka Antti Josu. Antti Josuudella on tulita Joonas Lehtinen lähtee liikkeelle näin. Ja 10 metriä perään Niclas Sandells. Antti Josuudelle. Kurikka on tänään itämässä eteläpohjalaisvädejä. Joensuu siinä perässä, Joensuu tätä ankkurina Jari Jäsänen, Suomisilasta Pitonen. Ja Riku Marttinen siihen Jäsäsen teisiin. Tulee hirvittävä taistelu. Hyvä Turku! Tämän kolmikon kurikka Joensuu lahti. Joskin sitten Turku ja Falken. Ja Sandells on ajanut. Siinä Joonas Lehtinen kiinni. Joonas Lehtinen Turku vetää ja Niclas Sandells, IK Falken siinä peisissä. Viimeinen kierros lähtee. 6.43 näyttää kello, mutta nyt ei tule auttaa merkitse mitään. Nyt taistellaan Suomen mestaruudesta. IK:n ankkuri kuudentena Jaakko Nieminen, mutta suuri huomio takasuoralla. Turun Urheiluliitto vetää. Joonas Lehtinen edelleen ykkösenä. Niclas Sandells tykkää iskun paikkaa. Hyvä Joonas! Kakkonen. Hyvä Joonas! Nyt saa! Katsoo mitaali kultaiseksi. Sandells nousee siihen hengittämään. Joonas Lehtinen saa mieleen. Hyvä kurikka! Nyt kaikki meni. Lehtinen vai Sandells? Sandells pistää loikkari silmään. Nousee ohi. IK Falken, Niclas Sandells on leipärässä kuntoaan. Näin IK Falken tulee voittaa SM-kultaa. Antti Niclas Sandells. Urheiluliitto on kakkonen. Sitten noudella taistelua. Joensuun Kataja ottaa. Ronssia ja oliko kurikka vai Lahti neljäs. Mikko Räikkinen. Ja Riku Marttinen taistelevat neljännestä sijasta Joensuun Katajan.